Saa näitä helaa lisää, vaan referenssipisteitä. Oi, ota kiinni, mutta älä. Ei! Kartan paloja löydän, niin tota en. Sillä ui ui! Tain. Ui ui ui! Haaste. Ei, ja heti. Tähän varmaan voisi... Että... Hoo, Geronimo. Menisikö yhdellä potkulla kaikki? Ui, kyllä. Ei! Ei! Ei oo! Itsiäkään. Ei! Nähdy aika. Uff! Mitä nää aata pohjassa? Noin nopee. Ihana. Ui! Noin, siitä saatiin ensimmäinen. Sitten pitää... Ei! Ei voi olla totta! Vielä viimeinen solvaus siellä. Yes! Ekalla... Laran. Ei! Ja kuolema. Paitsi että... Ei! Ei! Nyt tein virheen! Ei hei! Mutta meillähän on jo aika hyvin... ...derin avaamana. Mutta tässä on semmonen... Ja eihän se onnistunut. Uff, car number 6. Aikaisemmin oikein. Oi, siellä oli vielä yksi. Se on... Juostaan norsujen ohi. Ei! Ei! Selvittiin. Kill! Spider ball. Does whatever. Ei, väärä nappi! Ei! Ei, hirveä moka loppuun! Kyllä sattuu käteen, ai. Se on helppo väistää. Älä ammu tuli nuolella! Kiitos! Ei! Tähtien kanssa. Mikä toi oli? Avattuva niin. Magnitude 8. Yes. Tuokse. Mistä Stratovariuksen biisistä on tämä? Tee sitä! Ei! Ui, jotta mikä kuvio! Hän tappoi itsensä. Tipahdat niin... Se on kuolema. Ehtiinkö Ezio? Apua! Se tuloo! Ai! Sieltä on tullut joku sisälle! Mega Flare! Oi! Nyt on kyllä kuolema lähellä! Valitettavasti se osui nyt Farikseen!
Ei pois on stingiä! Thank you, Rosa.